paikallisesti naut. Ja nyt lähdetään. Sallassa on pitkä historia porokilpailujen osalta jo 50-luvulta lähtien. On täällä harrastettu. Se ennen miehet oli poroilla, kun ei ollut moottorikelekkaa, ne oli talvet mettässä. Ja sitten näin kevät-talvella porot oli hyvässä kunnossa, niin niillä alettiin kisailemaan. Se on semmoinen tieteenlaji. Paljonhan ratkaisee poron luonne. Että sen pitää sietää tämmöistä ensinnäkin muita poroja ja sitten tätä yleisöä, ääniä, kaikkia liikettä. Ja sitten aletaan pikkuhiljaa lenkittämään, joko kävellen tai nykyään käytetään kelekkaa apuna reenataan siinä. Ja sitten vetoharjoituksia, kojestartteja tuommoisia, että poro tottuu siihen. Mutta kaikilla omat niksinsä ja ne on yleensä täällä karvallakin alla vaan tievossa, että jokainen tyylillä.